moikka ja tervetuloa jälleen huonokuntoiseen tiehen tutustumaan, tällä kertaa Espooseen, ja tämä on Röylän tie. Ja itse asiassa jo viime syksynä tämä on ilmiannettu minulle huonokuntoisena tienä. Olen itse asiassa liikkunut tässä viimeisen vuoden parin aikana joitain kertoja, ja nyt sitten viimeisen kuukauden sisällä tähän on tehty tämmöisiä niin sanottuja hätäpaikkauksia noihin ihan pahimpiin reikiin. Mutta täytyy kyllä sanoa, että tie on edelleen aika karseessa kunnossa ja nuo hätäpaikkaukset on todellakin hätäisesti tehty. Tämä tie on vaan jälleen yksi surullinen esimerkki siitä, missä kunnossa nämä meidän tiet ympäri Suomea on. Tee sinä videoita, minäkin teen täällä Uudenmaan alueella näitä videoita. Ja laajaa kansalaisrintamaa yhteisvoimin tarvitaan tähän keskusteluun mukaan siitä, missä kunnossa nämä Suomen tiet oikein on. Tämä ei ole kyse vaan siitä enää, että kun yksityisautoilla vähän ajellaan ja verorahoja tuotetaan tosi paljon ja niin vähän sinne liikenteeseen palautuu. Vaan tässä on kyse laajasti koko Suomen elinkeinotoiminnan tulevaisuudesta. Siitä, että millä edellytyksillä yritykset enää pystyy Suomessa toimimaan, jos meidän liikenneverkko rapautuu tätä vauhtia. Koska meidän logistiikka nyt perustuu suurimmilta osin 90% suurin piirtein niin noihin kumipyöriin. Sen takia tiestö on meidän Suomen verisuonet, talouden verisuonet. Ja hei, kyllähän meidän jokaisen pitää töihinkin täällä päästä. Ja tykkää ehdottomasti tästä videosta, pistä peukkuu tälle ja pistä mun YouTube-kanava seurantaan, tuolta noin, tilaa siis kanava. Ja paina myös sitä kellon kuvaa sieltä, niin saat sit aina ilmoituksen, kun olen seuraavan videon ladannut tänne kanavalleni. Kiitti ja moi moi!